No niin, nyt näen tähän kuvia. Tähän eikö tuo ihan hyvä? No siinä on tommonen kuva. Akun hevoset ja... Ja ketään siinä. Ollaanko myös siinä? Joo. Saipa tapahtuma. On. Tässä on talvi, tää on Kivisalmesta. Samoin. Tuoskin ajan me tunnistetaan vamma Kivisalme. Samoin tämä. Tää on silloin, kun se 10. päivä tammikuuta. Tää on Halkosaaressa, ne koivut kuulemme, mikä olisi lehdessäkin tällainen kuva. Siinä on ihmisiä. Tunnetko ketään? Se on sisko ja sit siinä on ne. Aada ja Amanda. Kuka tästä tulee sinun mieleen? En minä en tiedä. Tumma tukkainen. Onko siinä Alma? On. Ja Aada. Tämä on 26. päivä maaliskuuta, silloin kun se kauhean kova myrsky. Onko siinä Riikka? On. Ja Alma ja Aada. Ja sinä tietenkin. Tämä on sitten pääsiäisenä. Siinä on kaikki, Antti ja kaikki. Miten työ mahuit? Tiivistettiin. Että semmonen. Tämä on joskus siinä on Mika ja Eemeli. Ja onko siinä Alma on? Tuossa näkyy, että Aada on kasvanut, että se on ihan iso tytön näköinen jo. Eikö se ole näin? Sitten siinä Saa ja Harrikki. Tässä on vappukuva. Pikesat Ukraina lippu värit. Niihän tuo ihan selvästi. Tämä on silloin pääsiäisen aikaa, kun me kävi kahvilla. Tässä on sitten vappukuva minun ottama. Ja siinä on rakunnan hevoset. Semmoset kuvat. Niin. Mikä sä paat otsikoksi? Jaa. Pekka näyttää.